Moi, mä oon Santi Vox. Tervetuloa mun kanavalle. Tässä ensimmäisessä videossa käydään läpi, mitä mulla on suunnitelmissa ja kuka mä oon. Enimmäkseen mä oon mun 15 vuoden uralla tehnyt töitä muille. Musiikkivideot artisteille. Yritysvideo yrityksille. Viimeisimpänä mä oon tehnyt TV-dokkareita Ylelle ja Maikkarille. Nyt kun uusi vuosi, uudet kujet, niin nyt pitäisi varmaan alkaa kaivaa tuot vanhat kovalevyt vanhoja projekteja, jotka ei ole ehkä nähnyt vieläkään päivänvaloa. Eeppinen kuva odottamassa tässä, kun tulee perille. On tää vähän jännä. Katsotaan, miten tää Suomi luistaa. Tää on vähän tökkiä. Mä saatan oikeesti katsoa sitä monta tuntia vaan sillä, että wow. Suurimman hyödyn irti siitä appista. Eli sä oot ihan siis Insta-pro. Joo. Kun jo tulee joku mielenkiintoisempi asia tai okay. Että tätä kokee edelleen. Kristian ei ole ikin selkeästi hävinnyt. Mä oon kuitenkin päässyt joitain juttuja julkaisemaan, jotka on ollut mun omia juttuja. Kun duunit loppu covidin myötä, mä lähdin reissaamaan. Mä vedin 19 000 kilometriä ympäri koko USAan ja haastattelin 21 suomalaista mun oman YouTube-sarjan Finding America. Sarjassa olleet vieraat oli päättänyt jäädä Amerikkaan syystä tai toisesta. There was a moment last night when she was sandwiched between the two Finnish dwarves and the Maori tribesmen. Is there something special and truly unique about us? I think the Finnish people, they're super hardworking guys. Maybe they do a little less, but they try to do things well. You know, they don't give up. They come for their background that, you know, like they're gonna find a way somewhere and that's, you have to appreciate that. Mua kiinnosti, miksi ihminen haluaa jäädä Amerikkaan loppuelämäkseen ja mitä muita syitä siihen voi olla. Mä vietin 10 vuotta Amerikassa. Mä sain saavutettua kaikki ne asiat, mitä mä itse halusin tehdä ja olin asettanut itselleni tavoitteeksi. Joten tän YouTube-sarjan tarkoituksena oli selvittää, että miksi muut olivat tänne tulleet tai sinne. Ja miksi ne halusi jäädä. Tää uuden vuoden YouTube-projekti on nyt vähän erilainen. Kaikki luova on tavallaan leikkiä, ja heti kun se menee liian vakavaksi, niin se ei enää ole ehkä yhtä hauskaa. Funny how? I mean funny like I'm a clown, I amuse you. Harrastuksesta tulee työ, ja kaikki hauskuus lähtee pois. Luovuudellahan ei saisi olla sääntöjä, joten tämän projektin tavoitteena on tosiaan saada vanhat projektit ulos teille nähtäväksi, ja ehkä enimmäkseen myös mulle itselleen. On ollut kaiken näköisiä syitä, miksi nämä projektit ei ole valmistu. On ollut kiireitä, masennusta, kovalevytrikki ja mitä kaikkea muuta siihen matkalle mahtuu. Jotkut näistä projekteissa on istunut 5 vuotta, 10 vuotta, jotkut on ollut haaveita 10 vuotta ja vasta nyt on ollut siinä pisteessä, että nämä voi oikeasti tehdä, kuten taidegalleria. Toiset projektit, kuten esimerkiksi 5x5 podcast, jossa haastatellaan 5 veteraania ja 5 nuorempaa tekijää eri aloilta. Ensimmäinen kausi tehtiin pilottina, missä oli valokuva ja kovalevy hajosi vuosien varrella ja mä en päässyt ikinä siihen käsiksi, paitsi nyt. Mä sain uuden sponsorin eli QNAPin. QNAP tarjosi mulle verkkokovalevyjä ja sekä 88 teraa kovalevytilaa. Niin nyt mulla on ollut vihdoinkin paikka, minne mä saan siirrettyä suurimman osan mun datasta ja vihdoin päästyä eteenpäin näissä projekteissa. Ai niin, ja menihän mulla myös toi eturistiside ja kierrukka ja polvi pamahti, niin tässä on ollut vähän kaikenlaista ja paljon tekosyitä, että miksi nämä projektit ei ole valmistunut. Tää on nyt mun uusi agenda ja tämän projektin punainen lanka. Eli vanhat projektit valmiiksi ja sitten mennään eteenpäin. Tää on ehkä helpompaa, koska just sä oot mukana munkaan tässä matkalla. Sulla on aikaa käydä katsoa esimerkiksi Finding America. Thanks to Emu for taking the time to first do this interview and then also helping me before I started this project to dream big. I'm happy for you and this, you are a perfect example about that. You follow your dreams, you work hard, you always try to get better and get new ideas. Good job. Tai vaikka mennä striimaamaan MTV-katsomasta tai Yleltä, mennä uusimpia tuotoksia. Kiekkoespoo, taivas ja helvetti. Se vaatimustaso on historian saatossa äärettömän kova. Kiitä! Kivi kova! Kivi kova! Joka päivä vähän paremmin. Tai The Basketball Academy, mahdollisuus menestyä.
Me tehtiin historiaa se, että Suomesta ei koskaan aikaisemmin monikulttuurinen joukkue olisi voittanut Suomen mestaruuden. Ei tällaista ollut koskaan. Ja jos sä oot kattonut jo nämä kaikki, kiitos paljon. Droppaa kommentti tuohon alle, tilaa kanava ja kerro mitä muuta sä haluaisit nähdä. Tää on nyt ainakin se, mitä mä haluan tehdä itselleni itseäni varten. Jos se miellyttää muita ihmisiä, huippuu. Jos ei, sain pahan tehtyä jotain parempaa munajalla, kun katsoo reality-tvtä ja syödä jätski. Tosin, kyllä vähän tekis mä mieli jätski. Onks pakkasessa jäätelöä? On siellä jätski. Hyvä. Ensi kertaa.